Tervetuloa maailmaan mielenkiintoinen tietovisan pariin. Tänään taas kolme kilpailijaa ottaa mittaa toisistaan ja ennen kaikkea itsestään. Otetaan sisään ensimmäinen kilpailija. Hän on pohjoissuomalainen yrittäjä ja viestintäosaaja. Osa tuntee hänet myös Suomen nykyisenä pääministerinä. Tervetuloa Juha Sipilä! Hyvää iltaa, Juha. Mitä sä olet puuhastellut viime aikoina? Hyvää iltaa. Tulin tuossa melkein kaataneeksi hallituksen ja täytyy sanoa, että koen olevani enemmän elossa kuin koskaan. No mutta mennään eteenpäin. Kerrotko, mitkä ovat sinun suurimmat vahvuutesi visailijana? Minulla ei varsinaisesti ole vahvuusalueita, mutta sote-alueita meillä on nyt senkin edestä. Tervetuloa, Juha! Ja otetaan sisään seuraava kilpailija. Hän tulee Saksasta. Hän on Euroopan suuri vastuunkantaja, Euroveturin jämäkkä kippari. Toivotetaan tervetulleeksi liittokansleri Angela Merkel. Liittokansleri Merkel, tervetuloa. Väsyttää, ahistaa. Oletteko väsynyt? Tiedättekö, millaista on hinata yksi nuppaavaa mannerta? Minä maksan koko Euroopan laskut, otan kaikki pakolaiset ja kuuntelen natsivitsejä sadatta vuotta. En jaksa. Se on toki ikävää, mutta liittokansleri Merkel, en voi olla huomaamatta, että te puhutte suomea. No, minä opettelin suomen kielen lentokoneessa. Mä olen niin saatanan tunnollinen. Hemoglobiini mulla on muuten 3. Jaa, tervetuloa Angela. Ja otetaan sisään viimeinen kilpailijamme. Hän tulee Venäjältä, harrastaa tiikerin käsitystä, vastavakoilua ja judoa lapsia vastaan. Hyvät naiset ja herrat, toivotetaan tervetulleeksi Venäjän federaation presidentti Vladimir Putin. Vladimir, tervetuloa ja mukavaa, että olet täällä. Herra Putin ei suostu vahvistamaan sitä, että hän olisi täällä. Mutta vastaa mielellään kysymyksiin, jos ne eivät koske Ukrainaa, Syriaa, lehdistöä, kauppasaartoa tai naispuolisia seiväshypäjiä. Selvä. Tervetuloa, Vladimir. Eli minä sanon kysymyksen ja kun tiedätte, niin painakaa edessänne olevaa nappia. Ensimmäinen kysymys kuuluu, mistä maasta tulee faado-musiikki? Vladimir! Vladimir, tietovisailussa ei saa käyttää sanakirjaa. Nyt tuommoinen pelottava tuijottelu saattaa tepsiä valtion päämiehen, mutta minä olen viidealalla ja näin olen niin täynnä itseäni, että otan sen lähinnä flirttailuna. Herra Putin vastaa, että faado-musiikki, niin kuin kaikki muukin, on alkujaan lähtöisin Venäjältä. Ei. Sipilä. Niin, mistä faado tulee? Kuka sen voi varmasti sanoa? Mutta jos jokin on varmaa, niin se, että tällaisenaan se ei voi pysyä. Faadoko? Niin, ei loputtomiin. Kyllä faadonkin on sopeuduttava. Ja jos tätä vastausta ei hyväksytä, niin minä kävelen presidentin luo. Minä en painanut. Aina kannattaa arvata. Näytänkö minä siltä, että minä jaksan arvailla? Minä olen niin kuihtunut, että pääkallo loistaa ihon läpi. Vastaan Kreikka. Pisteet Angelalle, joka oli maantieteellisesti lähimpänä. Oikea vastaus on Portugali. Otetaan seuraava kysymys. Unesco on listannut yhteensä 1031 maailmanperintökohdetta, joita ihmiskunnan tulisi suojella. Nimetkää 3. Vladimir! Venäläinen traktori, nationalistinen uho ja suolakurkut smetanalla. Ei. Merkel. Merkel! Kreikka! Juha Sipilä.
Niin, maailman perintökohteethan ovat mukava asia. Mutta valitettavasti meillä ei niihin kaikkiin ole enää varaa. Osaatteko nimetä kolme? No, jos toimittaja antaa vastata, niin minä voin nimetä, että mitä minä niistä täältä kotimaasta leikkaisin. Petäjäveden kirkosta leikkaisin kolmas osan ja Rauman vanhan kaupungin lähes kokonaan. Suomen linnallakaan ei ole enää samaa sotilaallista merkitystä. Nykyään siellä on vain live-roolipelaajia ja paskaa kesäteatteri, joten vastaan, että sen. Juha osasi nimetä kolme. Pisteet Juhalle. Ja kolmas ja ratkaiseva kierros. Juhalla ja Angelalla on yksi, Vladimir on vielä nollilla. Kysymys saattaa olla helppo Angelalle, koska nyt kysytään saksalaista yhtyettä. The Scorpions on saksalainen heavy-bändi, jonka kulta-aika oli 80-luvulla. Nimetkää yksi heidän kappaleensa. Sipilä. Minä en kuuntele heviä. Maailmaa ei hevillä paranneta. Anteeksi, siihen tuli nyt vahingossa sana leikki. En sitä tarkoittanut. Ilmoitan kyllä etukäteen, jos vitsailla aion. Angela, Scorpionsin kappaleita kysytään. Kuunteletteko heviä? Minä kuuntelen korkeapaineisen verenkohinaa korvissani. Jahas. Näyttää siltä, että tämä aihealue saattoi olla vähän vieras kilpailijoille. Me siirrytään eteenpäin. Putin. Rocky like hurricane. Bad boys running wild, another piece of meat. Animal magnetism. The rhythm of love. Winds of change, no one like you. Still loving you. Big shit nights. Dynamite. Jolly day. Blackout. Kaikki oikein, piste Venäjälle! Tilanne on tasan, joten kisa ratkaistaan jokerikysymyksellä. Nopein vastaa ja voittaa oikealla koko kisan. Legendaarisen The Beatlesin jäsenistä kaksi ei ole enää keskuudessamme. Mainitse toinen. Putin. Paul McCartney. Ei, hän on vielä elossa. Hyväksytäänkö vastaus, jos hän on huomisaamuun mennessä kuollut? Mitä? Kyllä Paul McCartneykin on sopeuduttava. Ja kokoomuksella on aamuun asti aikaa sen hyväksyä. Ja näin Beatles-fanien kannalta vähän ikäviin tunnelmiin päätämme lähetyksen. Ensi viikolla kisaamassa ovat Englannin pääministeri David Cameron, Ranskan presidentti François Hollande ja mies, joka löi tauskia kapakassa. Näkemiin viime viikolla.